Tú le empóyale, polla. Tala, polla. Espérate, ya la ayudas. Ay. Hevonen voi sanoa tai kieli, sä vaat ihan hevosia. Voi sanoa. Sä vaat ihan. Täällä on lepoa. No, mitä? Mitä heppo? Heppo. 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 Ja täällä. Sä vaat on niitä. Sen hima, yleensä hima kalasian. La laite vaakka. Niin, iso hevonen tykkää niin paljon leivästä. Tää on varmaan se äiti hevonen. Onko kova? On. Voi puhua jotakin. Tämä on meidän sukulaispaikka. Kukkarokankaa, Huttusen hevostila. Eilen laitettiin viestiä. Viestiä Huttusille, voiko tulla antamaan leipää ja nyt ei ole talon väkeä ketään kotona. Oli harja tuolla oven edessä, niin se on sen merkki, että silloin ei ole talon väkeä kotona. Niin, se on tota niin. Tää nuorikot ei ole. Älä mene sinne. Hei, valoo. Valoo sakko. Bengtää boli veloplop niinkä sipen. Ja vaan liian mä, no tää puun kaaknen jukun. Täällä on kai noin 15-16 hevosta. Paljon. Sip haa, sip hok, maa. 16, sip hok, maa, no tää puun tonnen. Niin ka, panjakaat ka si jang sillä. Mä si kin kanom pang, no tää baan haulla kin nyaa, tää vaan nyaa ini, ka mii juu cha, tää vaan. Bang tyä ka si kin pen kau oot, pen nyaa, pen inyang ni la cha. พระเจ้าก็สิให้กินเดี๋ยวคลิปนะเฮาสิพาไปเบิ่งอันงัวฟาร์มงัวกันเนาะค่ะฟาร์มงัวเบิ่งค่ะกายกี่บ่อยอันตะลวกอ่ะเบิ่งJoo, voi mennä antaa siihenkin. Joo. Kato. Ani maa, se ei mii luuk tänne, maa toni. Maa, kysi meidän. Terve. Tuolla harjan varsi on tuolla oven eessä. Saaphan näille kaiken vähän. No ei tätä paljon. Joo. Onko jollakin allergia? Ei niillä tuota terve. Allergia on, mutta tuota, kun ne leipää normaalisti syö, niin he voivat olla mun herkkimaasta. Noille เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอีกสวนนึงเนาะจ้าโอ้ยอันอีกอันกงนึงพูนกงนึงอยู่ข้างหลังพุ่นเนี่ยจ้ามามาซะหน่อยตะอีฮาฮาอีฮาฮาเออ